Hei kaveri, voit sä auttaa, kun mä jään tänne jumiin? Joo. Ota tää. Kiitti. Noniin, nyt mulla havataan. Aps! Oi voi. No ainakin pääs alas. Poistetut kohdat. Kiitti. Oho. Nyt. Se sopiiko se vaikka tälleen? Tää on hyvä asento. Hei, kuvaat sä? Joo. Mä käyn hakemaan. Onko se pakko, että sä kuvaat? Hupsista. Okei, sä kuvat, mutta tää on näkyvä Fantaa.